Stonehenge. Etelä-Englannin Stonehenge on megaliittinen, suurista kivistä koottu monumentti, joita muinoin rakennettiin Eurooppaan. Stonehengen kivikehiä rakennettiin noin vuodesta 3100 ennen Kristusta. Niillä ehkä tarkkailtiin auringon, kuun ja tähtien liikkeitä, joita sitten juhlittiin uskonnollisin menoin. Samanlaisia kiviä on pystytetty myös muualle, esimerkiksi Ranskan Karnakiin sekä Irlannin Newgrangeen. Alkuperä ja tarkoitus. Stonehengen rakentaminen. Hiekkakivilohkareet lienee raahattu maata pitkin reessä tai vierittämällä pyöreiden tukkien päällä. Kivet ehkä nostettiin työntämällä ensin niiden tyvimaahan ja hilaamalla ne sitten pystyyn toiseen päähän kiinnitetyn köyden avulla. Kun pystykivet olivat paikoillaan, rakentajat ilmeisesti pengersivät niitä vasten maaluiskan. Tätä pitkin he sitten lienevät raahanneet vaakakiven eli poikkipienan paikalleen kahden pystykiven väliin käyttämällä pyöreitä tukkeja ja köysiä apuna. Minolainen Kreeta. Miinolainen kulttuuri kukoisti Välimerellä, Kreetan saarella, noin vuosina 2200-1450 ennen Kristusta. Se sai nimensä tarukuningas Miinokselta, ja sen keskuksia olivat upeat palatsit. Niistä suurin oli Knossos, jossa Minotauroksen kerrottiin asuvan. Miinolaiskauppiaat kävivät Välimerellä kauppaa metalli- ja saviesineillä sekä lampuilla. Juhlaa ja viihdettä. Mykeneläiset. Faistoksen kiekko. Faistoksen kiekon molemmin puolin kiertävät kehänä merkit ja symbolit, joita ei ole koskaan pystytty tulkitsemaan. Kiekon takasivun merkit ovat etupuolen merkkien kaltaisia. Ne esiintyvät ryhmittäin, jotka on erotettu toisistaan ruokokynällä vedetyin viivoin. Kukin ryhmä saattaa tarkoittaa yhtä sanaa. Jotkut symbolit näyttävät tunnistettavilta esineiltä. Tässä ne muistuttavat lintua, pyöreää kilpeä ja sulinkoristettua päätä. Koosteen neljännen merkin tarkoitus on jäänyt arvoitukseksi. Muinainen Kiina. Shang-dynastian kuninkaat ja ylimystö hallitsivat Kiinan pohjoisosia noin 1766-1122 ennen Kristusta. Hallitsijoilla oli talonpoikia ja orjia peltotöissä sekä rakentamassa palatseja ja kaupunkeja, kuten Keski-Kiinan Anyangia. Noin 1122 läntisen Kiinan Zhou-kansa nousi kapinan johtoon ja syöksi vallasta Shang-hallitsijat. Pohjoisesta tullut villi paimentolaiskansa hyökkäsi 771 ennen Kristusta ja suisti koko Kiinan sekasortoon. Zhou-keisarit. Kiinalainen musiikki.
Induksen kulttuuri. Indusjoen laakso Pakistanissa oli kukoistavan kulttuurin tyyssijana noin vuodesta 2300 ennen Kristusta. Joki tulvi tasangoille ja teki ne viljaviksi. Lähistön viljelijäyhteisöt oppivat parantamaan satojaan käyttämällä vettä hyväksi. Kylät vaurastuivat ja alueelle syntyi suuria kaupunkeja, kuten Mohenjo-Daro ja Harappa. Induslaisissa taloissa oli kylpyhuoneet ja jäteviemärit. Arjalaiset kansat luultavasti tuhosivat Induksen kulttuurin noin 1500 ennen Kristusta. Mohenjo-Daro. Ensimmäiset ihmiset. Tutkijat olettavat nykyään, että ensimmäiset hominidit, ihmisolennot, kehittyivät Afrikassa noin 4 miljoonaa vuotta sitten. Myöhemmin hominideja muutti kahdessa aallossa Aasiaan ja Eurooppaan, missä ne muuttuivat edelleen. Myös Afrikkaan jääneet muuttuivat vähitellen nykyihmisiksi. Heitä muutti viimein joka puolelle maapalloa ja kaikki muut hominidityypit syrjäytyivät. Suomen asuttaminen. Ihmisen kehitys. Homo erectus ilmestyi maapallolle noin 1,7 miljoonaa vuotta sitten. Sillä oli iso pääkallo. Kallossa oli ulkonevat otsakaaret, paksu kalloluu ja isot hampaat. Neandertalin ihmiset ilmestyivät maapallolle noin 100 000 vuotta sitten. Heidän kallossaan oli ulkonevat otsakaaret, mutta päälaki oli matala ja litteä. Otsa kaartui taaksepäin ja leuka eteenpäin. Heidän aivonsa olivat kooltaan yhtä suuret kuin nykyihmisen. Nykyihminen syrjäytti Neandertalin ihmisen noin 35 000 vuotta sitten. Heidän kallossaan oli korkea päälaki, lyhyemmät ja litteämmät kasvot, kulmakaaria tuskin lainkaan sekä pienet hampaat. Nykyajan ihmisillä on yhä samanlaiset piirteet. Juutalaiset. Raamattu kertoo juutalaisten vaiheista. Abraham, heidän perustaja-isänsä, toi perheensä Kanaaniin noin vuonna 2000 ennen Kristusta. Sieltä nälkä pakotti heidät lähtemään Egyptiin. Mooses johdatti juutalaiset takaisin Kanaaniin, missä Daavid yhdisti ja johti heidät filistealaisia vastaan. Daavidin poika Salomo rakensi temppelin liiton arkille, eli arkulle, jossa säilytettiin juutalaisen lain pyhiä tauluja. Juutalaisuus ja juutalaiset. Kuolleen meren kääröt. Olen vain maata ja tomua, joten mitä saatan suunnitella, ellet sinä sitä halua? Ja mitä saada aikaan, ellet sinä sitä toivo? Mistä saan voimaa, ellet sinä tue minua? Ja kuinka voin ymmärtää, ellen minulle antamasi hengen avulla? Elämä Egyptissä. Suuri osa muinaista Egyptiä oli erämaata, mutta Niili tulvi joka vuosi ja levitti rannoilleen hedelmällistä mutaa. Lisäksi kanavilla kasteltiin peltoja, joilla egyptiläiset viljelivät viljaa ja kasvattivat karjaa. Elonkorjuun aikaan siellä oli kova vilinä. Talonpojat leikkasivat viljaa kivikärkisillä sirpeillä ja kirjurit merkitsivät satomäärät muistiin käyttäen hieraattista kirjoitusta.
Tulva-aikaan talonpojat joutuivat tekemään suuria monumentteja, kuten pyramideja. Jumalia, uskomuksia ja juhlamenoja. Muumiointi. Tämä egyptiläinen muumioarkku valmistettiin noin 1000 vuotta ennen Kristusta. Se on maalattu kirkkain värein ja sitä peittävät koristekuviot ja loitsut. Arkkoa pidettiin muumion hengen kotina. Niinpä painajan kasvot maalattiin huolellisesti arkun kanteen, jotta haudasta poistuva henki tunnistaisi ruumiinsa palatessaan takaisin. Arkun sisällä on pellavakääreisiin kierrottu muumio. Kääreiden alla säilynyt ruumis näyttää tällaiselta. Faaraoiden Egypti. Muinaista Egyptiä hallitsivat yksinvaltiaina faaraot, joita palvottiin jumalina. Faarauksi kasvavaa prinssiä harjaannutettiin urheilun, sodankäynnin ja vallankäytön taitoihin. Hän saattoi hallita yhdessä isänsä kanssa ennen kuin hänestä itsestään tuli faarao. Varhaisimpia faaraoita on haudattu jättiläismäisiin pyramideihin. Monien faaraoiden muistokirjoituksia kaiverrettiin obeliskeihin. Kuuluisia faaraoita. Tutankhamen. Ensin en nähnyt mitään, sillä kammiosta tulvahtava kuuma ilma pani kynttilät lepattamaan. Mutta pian silmäni tottuivat valoon ja huoneen yksityiskohdat alkoivat paljastua sumusta. Kummallisia eläimiä, patsaita ja kultaa. Kaikkialla kimaltelevaa kultaa. Mesopotamian valtakunnat. Mesopotamiassa syntyi ja sortui valtakuntia noin 2000 ennen Kristusta. Heettiläiset hävittivät Babylonin 1595 ennen Kristusta ja kukistivat sen valtapiirin. Noin 1200 ennen Kristusta heettiläisten valtakunta sai antautua häikäilemättömille assyrialaisille. Assyria levisi pian koko Mesopotamiaan. Assyrian noustua kukoistukseen 600-luvulla ennen Kristusta sitä vastaan kävivät babylonialaiset. Heettiläiset ja assyrialaiset. Ensimmäinen maailmankartta. Tämä babylonialainen kartta esittää tunnetun maailman litteenä kiekkona, joka kelluu keskellä valtamerien kehää. Kartan ylälaitaan kirjuri on kirjoittanut, missä aurinko ei näy osoittamaan pohjoista. Babylon on merkitty keskelle nelikulmiona. Ympyrät oikealla esittävät muita kaupunkeja tai maita, esimerkiksi Urartua, Assyriaa ja Deria. Susan kaupunki on alalaidassa. Eufrat virtaa etelään tunnetun maailman halki, Armenian vuorilta Suomaan läpi Persianlahteen. Valtamerien kehän ulkopuolella on 8 tuntematonta aluetta. Kirjoitus kertoo, että niissä asuu ihmeellisiä taruolentoja, kuten suuria merikäärmeitä tai skorpionihmisiä. Ensimmäiset kaupungit. Maanviljelijät oppivat kastelemaan maata jokien vesillä. Kun sadot paranivat, ruokaa riitti yli oman tarpeen. Jotkut opettelivat valmistamaan esimerkiksi saviastioita ja kävivät niillä kauppaa. Käsityöläisiä ja kauppiaita kerääntyi yhteen ja niin syntyivät ensimmäiset kaupungit. Varhimmin kaupungeissa asuivat Mesopotamian sumerilaiset.
Noin 3500 ennen Kristusta he alkoivat rakentaa tiilikaupunkeja, Uria ja Babylonia. Kuningas Hammurabi. Urin lippu. Urin lippu on koristeltu rasia. Sen pääsivujen mitat ovat noin 60 senttiä kertaa 30 senttiä. Ensimmäisen sivun sotakohtaus esittää kuningasta. Hänet kuvataan aina kookkaimpana hahmona. Hän seisoo vaunujensa vieressä ottamassa vastaan kahlehdittuja vankeja. Kuningas seuraa taistelua, joka on kuvattu keskiosassa. Alaosa esittää aasien vetämiä vaunuja, jotka etenevät vihollista kohti. Urin lipun toisella puolella on rauhaa kuvaava jakso, joka esittää kuningasta juhlimassa voittoaan. Muusikko viihdyttää kuninkaan edessä istuvia vieraita. Keskiosassa kuninkaan alamaiset tuovat juhlaan eläimiä, kalaa ja muita pitoherkkuja. Alaosassa sotilaiden kulkuetua kuninkaalle lahjoja ja kunnianosoituksia. Ensimmäiset maanviljelijät. Kaikki ihmiset olivat metsästäjiä ja keräilijöitä vuoden 10 000 ennen Kristusta tienoille, jolloin Lähi-idässä tapahtui merkittävä mullistus. Mesopotamian viljavassa puolikuussa alettiin ruuan keräilyn asemesta kasvattaa viljaa ja eläimiä. Vakaa ruuansaanti merkitsi, että voitiin perustaa Tzatal-Hyjykin kaltaisia kaupunkiyhteisöjä. Viljava puolikuu. Ensimmäiset ihmiset. Tasankojen metsästäjät. Viime jääkaudella, noin 20 000 vuotta sitten, siperialaisia muutti jäätyneen Beringin salmen yli Pohjois-Amerikkaan. He metsästivät mammutteja ja biisoneja kivikärkisillä keihäillä. Sää alkoi lämmetä noin 10 000 ennen Kristusta ja jääkauden suurnisäkkäät kuolivat sukupuuttoon. Amerikan ensimmäisten asukkaiden jälkeläisistä tuli metsästäjäkeräilijöitä. Mammutin metsästäjät. Alkukantaiset aseet. Kivenhakkaaja iskee sarvivasaralla suuria siruja karkeasti muotoillun soikean kiven, eli aihion, molemmilta puolilta. Nahkasuojus kämmenessään hän teroittaa sarven kärjellä varovasti aihion särmiä, kunnes ne pystyvät mammutin nahkaan. Istuttaakseen keihään kärjen varteen, kivenhakkaaja asettaa erityisen iskukiilan keskelle kantaa, kiinnittää sen tiukkoihin pihteihin ja lyö kiilaa sarvivasaralla. Chavin kulttuuri. Amerikan vanhimpiin kuuluva Chavin kulttuuri kukoisti korkeissa laaksoissa Perun Andeilla noin 900-200 ennen Kristusta. Chavinilaiset olivat verrattomia savenvalajia, kutojia ja maanviljelijöitä. Taiten tehdyt veistokset osoittavat heidän palvoneen jaguaaria. Kulttuuri sai nimensä sen uskonnollisesta keskuksesta Chavin de Huantarista. Chavinilaiset rakensivat sinne suureen temppeliin valtavan pylväspatsaan, joka esitti El Lanzonia, hymyilevää jumalaa. Chavinilaiset.
Olmeekit. Meksikon olmeekit loivat Amerikan vanhimman korkeakulttuurin. Noin 1200 ennen Kristusta he rakensivat pitkälle järjestäytyneen yhteiskunnan, jonka keskuksia olivat San Lorenzon ja La Ventan upeat palvontapaikat. Olmeekit tekivät valtavia kivipatsaita ja mukana kannettavia jadeveistoksia. Moni olmeekkien saavutus periytyi myöhemmille kulttuureille, joten heitä kutsutaan emokulttuuriksi. Olmeekki perinteet.